Ja tervetuloa Alivieskan suunnistuskarnevaalien pariin. Seurassanne tänään Alivieskan radion Antti Kananen. Suunnistuskarnevaalit täällä Alivieskassahan järjestetään nyt jo 16 kertaa. Ja tänä vuonnahan joka päivä tällä viikolla pääsemme seuraamaan tätä hienoa urheilutapahtumaa. Kilpailijamäärä on nyt muutamana viime vuonna ollut hieman laskussa. Suunnistuksen osaltahan tämä on sinänsä aivan valtakunnallinen ilmiö. Suunnistuksen suosio on hiukan laskiessa salibändin ja muiden uudempien lajien suosien nousun myötä. Mutta suunnistuskarnevaalit sinänsä kyllä omalta osaltaan pitävät yllä tämän hienon lajin hienoja perinteitä. Miesten sarjassa kilpailijoita tänä vuonna kuitenkin on yli 400 kappaletta. Ja heistä nyt voitaisiin tässä ottaa muutamia mielenkiintoisia poimintoja tuolta starttilistalta. Riima Rehvonmäki, Hiekkanummen Ponsi, lienee jo lähtenyt liikkeelle. Oli aivan ensimmäisten lähtiöiden joukossa. Hän on kokenut suunnistaja jo vuosien ajan, kuulunut suunnistuskarnevaalien vakiokilpailijoihin. Yhtään voittoa hänellä kuitenkaan ei vielä ole palkintokaapissaan. Parhaana sijoituksena pronssimitalli 8 vuoden takaa. Mutta Riima on kyllä hyvissä voimissaan edelleen ja varmasti mitallikandidaattien joukossa vähintään. Matti Ahvenainen, Tuomelan Sisu, niin ikään myös jo varsin monetta kertaa mukana. Jari Mäennummi, Myllyrannan Veikot, ehdottomasti pitää hänenkin nimensä pitää mielessä, kun pallipaikkoja jaetaan. Viime vuoden voittaja Reijo Kuusimäki, Seinämäen kisa, on tänäkin vuonna mukana ja varmasti taistelee tosissaan puolustaessaan viime vuoden voittoa. Ville Veikko, Määttälä, Haapaniiton Rasti. Simo Pasanen, Kielorannan Rasti. Niilo Kauppinen, Olkijärven Rasti. Mielenkiintoinen nimi, nuorten piirin mestari tältä vuodelta jo aiemmin kesältä. Erittäin lupaava suunnistajan alku. Ensio Koivunen, Savonkallion Rasti. Häntä ehkä voi pitää eräänlaisena mustana hevosena. Hyvää alkukautta on hän suunnistanut tänä kesänä. Ilpo Westerinen, Tervalinnan Rasti. Myös alkaa olla Ilpokin näitä suunnistuskarnevaalien vakionimiä, vaikka vasta 4. kertaa onkin mukana, niin kyllä Ilpokin ehdottomasti kilpailee täällä hyvistä sijoituksista. Hänellä on
kuitenkin ura vahvassa nousujohteessa. Sitten vielä pitää ehkä erikseen mainita Risto Kautto, Kauhaharjun rasti Kotkat. Risto on ollut mukana tiettävästi ainoana kilpailijana kaikilla Alivieskan suunnistuskarnevaaleilla. Vanha kettu on siis kyseessä. Ristolla voittojakin suunnistuskarnevaaleilta on jo muutama kappale ehtinyt kertyä. Edellinen niinkin tuore kuin 2 vuoden takaa. Vielä odotellaan täällä Rohdunnevan lähistöllä maastossa, että ensimmäiset kilpailijat ehtisivät tänne saakka edetä lähtöpaikalta. Lähtö on tapahtunut noin puoli tuntia sitten ja matkaa tänne riippuen tietysti kunkin kilpailijan reitistä on sellainen 3-7 kilometriä. Kokonaismatka kullakin kilpailijalla on noin 15 kilometriä, jonka he suunnistavat tuolla Alivieskan haastavissa maastoissa. Ja kukin hakee parisenkymmentä rastia tuolta metsästä. Tuolla Rohdunnevan toisella puolella tällä hetkellä itse asiassa jo näkyykin ensimmäisiä otsalampun valoja, mutta aivan tänne saakka he eivät sieltä ihan hetkessä vielä pääse. Tuo Rohdunnevahan tunnetusti on ollut hyvin haastava ylittää ja kukin kilpailija varmasti joutuu miettimään, että kannattaako sitä ylipäätään ylittää tuota hyvin vetistä suota vai kannattaako lähteä kiertämään. Monella tämä on varsin sekuntipeliä, mutta tietysti tuo ylittäminenhän on hieman haastavampaa ja enemmän kunnolle käyvää kuin kiertäminen, mutta rohkeammat monesti kuitenkin myös lähtevät ylittämään suota. Siinä suollahan on tunnetusti, niin kuin sanoin, hyvin vetistä ja upottavaa turvetta muutenkin, mutta lisäksi suon silmiä on tiheässä ja näin yöaikaan niidenkin havaitseminen on hiukan hankalaa. No nyt valokeilasta päätellen rasti on kilpailijalta löytynyt ja kyllä vain kilpailija lähtee ottamaan uhkapeliä ja ylittämään suota. Mutta valitettavasti lähetysaikamme alkaa tältä erää olla lopussa, joten kiitoksia teille mielenkiinnostanne Alivieskan suunnistuskarnevaaleja kohtaan. Jatkamme huomenna naisten kilpailulla samaan aikaan. Kiitos. Alivieskan
Suunnistuskarnevaalit ovat nyt edenneet toiseen kilpailupäivään, jolloin vuorossa on naisten kilpasarja. Tämä naisten kilpasarja käydään samoissa maastoissa, missä eilen kilpailtiin miesten sarjassa. Reitissä on kuitenkin ihan pieniä muutoksia johtuen osin naisten hieman lyhyemmästä reitistäkin. Varsin samantyyppinen rata tässäkin sarjassa siitä huolimatta on osa rastien sijainneistakin on täysin sama mitä miesten sarjassa. Naisten sarjassa kilpailijamäärä on laskenut hyvinkin voimakkaasti viime vuosina ja kilpailijoita on tänä vuonna 213 kappaletta, eli huomattavasti vähemmän kuin viime vuonna, jolloin kilpailijoita oli hieman yli 300, ja varsinkin jos verrataan takavuosien huippuvuosiin, jolloin kilpailijoita oli yli 700 kappaletta parhaimpina vuosina. Varsin tasokas kilpailu varmasti kaikesta huolimatta kyseessä on. Mukana tänä vuonna ovat muun muassa viime vuoden voittaja, kotijoukkue Alivieskan Turpeen Riitta Helste-Solakka, jota pidetään myös ennakkosuosikkina tämän vuoden kilpailussa. Hyvän haasteen hänelle kuitenkin varmasti antaa Kielorannan rastin Anneli Suomala, joka on jo 4 perättäisenä vuonna kivunnut palkintokorokkeelle täällä Alivieskassa. Nälkää hänellä siis varmasti on myös taistella kilpailun voitosta. Hyviä näyttöjä Anneli on myös kesän mittaan antanut. Eija Kinnunen Lapinsuon lähdöstä on tänä vuonna jättäytynyt viime tinkaan kilpailusta pois. Myös ennakkospekuloinneissa häntä pidettiin yhtenä kilpailun ennakkosuosikeista. Valitettavaa hänen poisjäämisensä siis on. Tervalinnan rastin Leena Harmaja voidaan ehkä vielä mainita pienoisena mustana hevosena, sillä harjoituskentiltä on kuultu hänen olevan kovassa kunnossa, vaikka kilpailuja alkukaudesta ei vielä hänellä alla olekaan. Hetki sitten kilpailijat tosiaan pääsivät jo starttaamaan ja uskoakseni ensimmäiset kilpailijat aivan näillä hetkin tähän päivystyspisteelle niin sanoakseni saattavat jo päästäkin. Paikka, jossa tällä kertaa päivystän kilpailijoiden etenemistä on hieman eri paikassa mitä miesten kilpailussa. Tällä kertaa olen Haapakallion Jylhän profiilin kupeessa hieman siellä rinteen puolella. Tästä on peräti 3 rastia suoran näköyhteyden
päässä minusta, jonka lisäksi tästä hyvin näkee tuonne päin niistä kilpailuista suurin osa tänne on lähestymässä. Ja nyt itse asiassa siitä kyllä sieltä on ensimmäinen kilpailija lähestymässä Rastia. Katsotaanpas kuka sieltä. Se on numero 113. Eli kyllä vain hän on Kauhaharjun Rastikotkia edustava Kaisa Roitto, joka ei kuulu kyllä missään tapauksessa kilpailun ennakkosuosikkeihin, mutta ainakin näyttäisi alkuvauhdistaan päätellen olevan kuitenkin hyvässä tahdissa. Eli eikö sitten lähtenyt riskillä juoksemaan heti alusta kovempaa, ja helpostihan Kaisa tuon Rastin näyttäisi tuosta männyn vierestä löytävän. Täällä Haapakallion kupeessahan tämä maasto on sikäli hieman haastavampaa mitä monessa muussa paikassa. Täällä Alivieskan lähettyvillä, että täällä on hyvinkin kivikkoista maastoa, jonka lisäksi pientä juurikkoakin tuolla maan seassa on. Joten varsinkin näin yöaikaan hämärällä pitää olla hyvinkin tarkkana sen suhteen, että mihin jalkansa tuossa juostessaan asettaa. Tämän toki varsinkin kokeneimmat kilpailijat tietävät. Osa heistä on saattanut tämän kantapään kautta oppia. Kyllä täällä pieniä haavereita vuosittain on käynyt. Sääolosuhteet tänä vuonna ovat ehkä hieman normaalia helpommat sikäli, että taivaan ollessa aivan kirkas. Täällä näkyvyys täällä hämärässäkin on hyvin selkeää, ja kun tosiaan taivaaltakaan ei mitään tule, eikä esimerkiksi tuulen viimaa ole, niin kilpailijoilla on ehkä hieman mukavampaa. Tänä vuonna joinan vuosinahan sääolosuhteet täällä ovat olleet hyvinkin haastavia. Suunnistuksen ystävät varmasti muistavatkin vuoden 1988 tapahtumat, jolloin kilpailtiin ukkosmyrskyssä. Kilpailun lähtiessä tuolloinhan sää näytti aivan vielä hyvältä, mutta kilpailun edetessä sitten tämä myrsky yllättikin, ja useat kilpailijat joutuivat todella haastavan kovan sateen sekä sakean salamoinnin joukossa juoksemaan kilpailun lopun. Tänä vuonna nyt kuitenkaan ei näytä siltä, että vastaavaa olisi tulossa, vaan kaikki viittaavat siihen, että hyvät olosuhteet tulevat lopunkin kilpailua olemaan. Ja nyt sieltä lähestyy sitten seuraava kilpailija, numero 91, Laila Nurmela, ja helpostihan se Rasti sieltä löytyy vielä juuri sopivasti ennen lähetyksemme päättymistä. Kiitoksia kaikille kuuntelijoille ja suunnistuksen ystäville. Palaamme jälleen huomenna Alivieskan suunnistuskarnevaalien pariin. Tervetuloa taas Toivekasetit ohjelman pariin. Tänne saa edelleen lähettää meille kasetteja soitettavaksi
ne voi jättää tonne Alivieskan seudun toimitukseen sinne toimistoon, mihin ne lehti-ilmoituksetkin ja mainoksetkin jätetään, niin sinne voi tuoda ja jättäkää mielellään joku lappu niihin sitten, että mistä on kyse. Varsinkin jos siinä kasetissa ei lue mitään, mutta pitemmittä puheita laitetaanpa nyt tämä eka soimaan. Tässä lukee Ankkalammen aseet, lasite erälaulu. Kerronpa teille hieman lasitteista. Lasitteita on monenlaisia. Raaka-aineita niin on tuhansittain. On mangaaneja ja sulfaatteja, shamoltia ja kuparioksidia. Lasitteisiin voi käyttää melkein mitä tahansa. Mielikuvituksesi asettaa rajat, jos sekään. Mutta minä en haluaisi huomenna mennä tekemään laboratorioon lasitekoe enää 3 tunnille, koska pelkään saavani kalkkipölyä keuhkoihin. Se ei ole hyvä juttu. Lasitteissa on omat haasteensa. Niiden valmistaminen pysyy luonnetta. Minä en pysty motivoitumaan. En mitenkään. En. Olihan se semmonen ihan mukava laulu. En kyllä nyt ihan näitä sanoja ymmärtänyt, mitähän niissä nyt sitten oli yritetty kertoa. Sitä en osaa sanoa, mutta eipä tuo nyt mikään huonokaan ollut. Mennäänpä saman tien sitten seuraavaan. Niin voisin tähän väliin tietysti vielä sanoa, että toive olisi, että nämä teidän toivekappaleet olisi aika lyhyitä, ei mitään 7-minuuttisia tai 6-minuuttisia, eikä edes mielellään 5-minuuttisiakaan, vaan just tämmöisiä aika lyhkäisiä. Niin niitä sitten ehtiipi soittaa vähän useammankin yhdessä lähetyksessä. Tämä oli justiinsa hyvä sikäli, että kesti noin vähän aikaa. Mutta laitetaanpa nyt seuraava soimaan. Tää oli tämmönen aika huonokuntoinen kasetti. Tähän tälle kasetille on tehty, kun tässä on hirveästi tämmöistä maalia ja erivärisiä maaleja, jotakin roiskunut tähän. Ja tuosta on toi paperikin vähän reppeytynyt tosta, mihin voi kirjoittaa. Mutta tällä tuossa lukee tommosella huonolla käsialalla, että miksi kamat hajoaa. Onkohan tuo nyt sitten kappaleen nimi vai mitenkä, mutta laitetaanpa soimaan. Kamat hajoaa! Otta uutta mikrofoni! Miksi ne hajoaa? Miksi ne hajoaa? Rakennakaa perkele! Kestävämpiä mikrofoni! Jumalauta! Ei toimi se! Kaivu kiinni helvettiin! Saatana! Perhana tämmöisiä ei tarvitsisi lähettää tänne, kuulkaa yhtään. Tää ei oo mitään musiikkia ollenkaan, tää on vaan jotain ryminää ja pauketta ja ihan silikkaa huutamista. Eihän tuommoista niinku kukaan terve ihminen kuuntele, että aivan häiriintyneiden ihmisten hommaa tommonen, että te, jotka ootte nyt tän tehnyt, menkääpä kuule oikeesti lääkäriin tai johonkin terapiaan, teille kyllä nyt viiraa oikeesti päässä. Hyvänen aika. Tää on kyllä maailma mennyt kummalliseksi paikaksi, kun tommostakin vielä tekevät täällä. Joo, enpä sano enempää, ettei tuu rumia sanoja. Antaapa nyt olla, mutta älkää oikeesti lähettäkö tämmösiä tänne, eihän tuo nyt oo mistään kotosi. Joo, jospa tää seuraava olisi vähän parempi. Tässä kasetissa lukee, että saunamakkara. Pistetäänpä se nyt sitten.
Kaljota, löylyä, sisällä lersi hikoilee. Hikinen, kuuma, kostea suuhun sujahtaa. Suolainen, maukas, hampaissa narskahtaa. Suuhun juustoinen nakki huulille napsahtaa. Saunamakkara, saunamakkara, saunamakkara. Huulilla hikinen ja kostea, saunamakkara, saunamakkara, saunamakkara. Huulilla hikinen ja kostea, kiuas, sihisee, makkara kihisee. Pullon korkki sijahtaa, äijä inahtaa. Löylyä lisää, senät yhdessä pestään. Sitten makkara sujahtaa, poskien väliin pujahtaa. Saunamakkara, saunamakkara, saunamakkara. Huulilla hikinen ja kostea, saunamakkara, saunamakkara, saunamakkara. Huulilla hikinen ja kostea, saunamakkara, saunamakkara, saunamakkara. Huulilla hikinen ja kostea, saunamakkara, saunamakkara, no saunamakkara. Joo, hyvänen laittu, saunamakkara. Hei! No niin, se olikin jo sitten ihan lepposa kappale. Tästä ei ole mitään pahaa sanottavaa. Tämä oli ihan oikeaa musiikkia eikä mitään venkutusta ja ihan älytöntä touhua. Tämä oli tosi mukava ja hyvä mieli tuli ja alkoi kyllä vähän makkaraa tähän mieli, että kun sen tuo mainoskatkokin tässä tulleepi, niin tässä kai sitä vähän kipaaseen tuolta sivasta ehkä vähän makkaraa ruokatauolle. Tai joo, nyt mennäänkin katkolle. Jatketaan taas vähän